Niskanen numero. Ja tässä tullaan, katsokaas nyt hei. Aivan huikea homma. Mikko tuli siinä hyvin maaliin joka tapauksessa tuossa kärkiryhmässä ja säilyttänee tuo kokonaisjohtonsa. Elikkä tuota aivan mahtavasti tultiin alta 2:10, elikkä Hakola, Niskanen, Koutaniemi, Varis, Pentsinen, Uusivirta, Lähdemäki, Kallio. Siinä oli tuota maalissa, sitten tuli Andres Fairpalu, Viron poika, maaliin. Hän oli kärjestä 17,1 sekuntia. Risto-Matti Hakola voitti tänään, Iivo Niskanen, hyvä kakkonen, Mikko Koutaniemi oli tänään kolmas, Kari Varis 4, Sanssi Pentsinen 5, Risto Uusivirta 6, Sami Lähdemäki 7.